Shutting them down. Get suppressed. Reloading. Grenade out. Take this. Set. Enemy A here. Vito. Ah, avete visto. Spike down. Spike down A. Last player standing. Right. That was it. Spike retrieved. Thirty seconds left. Kill. 10 seconds left. I bet you never seen a can open like that. Vittu tässä sulle ei isi. Oli aika huono. Koska mä katsoin vittu minimappia, katsoin vittu mun OBS ja mä paittasin sitä jeppiä. Ei sun kausta minä! Fakki. Voi rahaa. Oletti just. Oho. Ai saatana vittu. Kaloja! Kuolleita kaloja. Ei ketään. Boutaustyjä. Sulla pommi. Ah. Fuck, toi on ihan jääpä. Toi sova. Sillä on varmaan joku tuhat... Tus... Ping. Saiti on ruusu, saiti. Joo.
Eikö sulla kunnon ase? Oli. Apua! Sulla riittää rahat aseeseen. Minä säästän operoinen. Ai itseasiassa hetkinen. Tavit myydä sun aseen. Need a drop. En mä enää hissin, ei vittu. Whatever they're doing, I like it. No oppa. You want to play? Mä oon tänne oppa. Down B. Vittu. Let's go! Blinding! That's three. Missä se oli? One A remaining. Tuli takana oli se. Nice jetti, ketä ei enää saitu. Oma toisi olla joka afki. Se vaan trollailee nyt. Tosi kiva. Mitä hemmettiin? Pukku tekee vaan 50 edestäpäin. Onks se teki 75? Se tekee niinku tripla damaget. Jos se niinku tekee sen takaa. Suosikos kaikki. Hei, entä vittu, missä kaikki on? No sä voit mennä tänkin tappaa sen sovan. Voi vittu, sä tapat sen sovan silleen, että sä kuolet ite. Jetti on jossain. Kyllä kuoltaa. Teko kyllä saattaa kuoltaa. Enää. Ei ollut lähelläkään. Kävi ottaa ase, kävi ottaa opi. Hi. Fight's not over, you know. Tarvitsi ruusaa sen, mä voin ostaa aseessa kuin edeskään. Oho, anteeks. Ei kuulunut. Mä en ole vielä kuollut, tää on round 5. What the fuck? In we go. Kypeä on mitenkään hirveen riskistä myöskään. Vittu! The hunt begins! Aika moinen.
remaining. Heavens. Blasting! Shutting them down. Flag it! Oh, ma ei tea kuhu. Voidaan melkein kuolla tänne. Oli ainakin heavenis äsken. Apua! Oli niin paljon rahaa. Sä et saanut kuolemaa tuohon kuitenkaan. Mä otin tosta 1117 damagea. Mä en tiedä miten. Niin mä tein varmaan itteni damagea tuolla aina lasketaan myöskin itteni damagea. Kato tälle. Eikö en mä? Mitä? Silleen vauhdista. Näetkö sä nyt sä nähnyt? Onnistuin! Todisteita ei ole. Hitto, mä en edes rekordannut tätä. Aha. Mennään vittu toiseen. Kuka ei pussannut midiä? Ne jotka on ollut B-ti, niitten on pakko pussaa midiä. Mutta ne on ihan turhaa tuo. Ne vaan luottaa siihen, että ne pari tyyppiä voittaa. Entä entry on kyllä vähän? Vittu, näin se on. Ai, en mahtanut mitä. Liian monessa suunnassa. Ne voitti se oikeesti 200 tyyli. Mä näet splashat sen toi jotain. Joo, mä oon heittämässä puukkoa. Minun mokaa. Kuulta. Au. Au. Mid. Ei sille noin sitä ulti. Mitäs oli vielä chatti? One enemy remaining. Kopi. I have the spike. Mikä se nyt B-llä? Jetti tulee varmaan spawnista. Tai sit midistä. And we're clear. These new friends of ours are not too friendly. No ärsyttävikin noin piikkaa tästä. Vitu, ne ei niinku tuu midi ollenkaan. Ne niinku tuu sinne, vaan ne ehkä kurkkii sinne. Viimeksi tuli silleen kahdestaan.
Mä sain toisen tämän. Tuli myöhässä, ne tuli niinku ykkösellä kurkkaa. Vitu rasittavaa. Ai ottaa se vaikka heittää tänne maahan vaikka hetkeksi. You want to play? Let's play. Se taas aala toi vitu. Tää vitu perse. Chamberi. Jep, se on perse. Ois pitänyt mennä nopeemmin sit. Tuo on kyllä ihan vitu huono paikka mulla. Ai vittu! No kiitti. No voi vittu. Varmaan se Reina jäi tänne. Varmaan se jäi tonne. Mä olin ihan vitu kauan. Se jäi sinne vaan chillailee. No jep. Miksi ihmeessä? Se on sallittu. Me seivataan. Ai seivataan. Kekoosta täällä. Tommos ei vaan. No voi vittu, no toi no ruusu. Nyt se sitten ei ollut enää siellä. Worthless. Ai vittu. 128 Reinaa. Oli aal. Jetti ja Reina oli aal. Jetti tulee midistä. Reina tulee spawnista. Napas se ruusu hyvä. Spawnin kautta alle, mene spawnin kautta alle. Ei toi spawnin kautta, okei, okay, se tuli sieltä. Okei, okay, hyvä. Hyvää teetä. Mulle loppii, oli vaan Spectre. Joo, mut jollain oli oppi sillä chamberillä, joka mä tapoin. Se varma, sillä on aika paljon rahaa. Oli sillä. Hmm, onko? Jean-Pierre. Oh, Jean-Pierre. Oli uutisen yhden rundin, mitä se ei ostanut. Mitä? Blablabla. Jep, toi midi on taas vitu tyhjä. Haluatteko te altaa kurota? Meidän pitäis aina tätä meidän hyökkäyssä alle ei kyllä onnistu, koska ei, se Reina pitää sitä ja sit saa blindaa sen. Ja sit kukaan ei pysty pushaa sinne. Ja sit siellä on vittu aina jollain oppi. Jossain on chamber topinkaan, niin... Joo, jossain on vitu reissi sinne vitussa. Ai vittu, mä missasin mun shotin. Ehtiiks? Ei, jee. No, mutta ei ne varmaan tarina oppii muutenkaan. 84 on ok.
Sitä mennä tänne. Taas kun saa infoa täältä. Mä voin kuitenkaan heittää tuon puukkoon. Sulla on sit pommi. Joo, mä tiedän. Mä tuon vaan sen tänne. Nää tajuit, me mennään B:lle siis. Go, go, go! Mä voin flashaa ton entrin. Oh. Flash out! Plus 17 tappoa. Ei vaikuta edes hyvältä. Poraskaa se, hyvä. Hyvä. Vittu se telotettiin siihen. Jep. Vittu kolme tyyppiä, vittu Vandaleel ja vittu Phantomeel. Tässä on reissi. Noi, se sai se. Switching sides. These strangers want me dead. If yes, they're not so first. Gotta go. To engage. Weapons hot. Mitä vittua? Mä tein 100 damagea. Siksi arvit. Vittu. Vidukka. Chamber. Joo, chamber osti siellä. Se kuoli nyt. Se saa. Mitä? Se oli ghosti varmaan sun. Last player standing. Mua saa ampui ghostilla, mutta sit sillä oli siellä, koska mä tein 100 damagea. Miten sillä voi olla? Ai niin joo, totta. Nafki. Joo, totta. Koska mä olisin luullut, että sillä olisi ollut se headhunter, se oli 4 kutia. Sen takia mä viivasin siinä 4 kertaa. Mut sit sen jälkeen sillä oli vielä kutia. Se tappasi mut. Reis pystyis ostaa hyviä takarundia. Jep. Joo, me varoitetaan tää rosu. Me vaan juostin. Mä saan katsoa tuota. Niin kauan kun keko elossa, niin tää on ihan fine. Mielestäni, okei, ne on kaikki A. One enemy remaining. Nice. Spike A. Näissä on luostanut aseet. Jep, mutta se ei hirveästi vaikuta mitään kuin 1/5 aseet. Ei niin. Toi on se miksi tuo Byrandia pitäisi ostaa. Ois mekin, joo, me hävittiin, joo. Mitä ois pitänyt ostaa? Parikyn niitä, niillä on vähän enemmän rahaa, niitä on vaan 4. Tai mä tiedän, onks enemmän rahaa, no tänne saa enemmän. Ilmaiset shieldit. Miks sä sanot behind me? Ruusu kattoo kans tänne niitten spawnin suuntaan.
spawnin suuntaan. Mua vaan tää shorti. Tarve selvittänyt. Roteitana kokonaan. Vittu stingeri. Mä nyt spawnin kautta vielä. Joo, varmaan ne meni spawnin kautta. Ne ei käytä yhtään tää midi. Ne antaa laita mid-kontrolli meille. One enemy remaining. No, kolme scouttia. Marshalli. Ooo, skedad! Hyvä ruutu. Mä taisin vandaliin. Ooo, jos on ollut phantom. Okay, my arms are good. We can go. Tarvitsä kekoa sen? Kekoa, tuu takaisin päin, saat mun vandali. Me. No lähden midi. Stemper tykkää mennä midistä. Se on nyt oppirahat. Se varmaan tulee. Mä asuin 75, niin mä olen viikko. Paska. Spike! Spike on midis. Vittu. One enemy remaining. Blindasi kolme vihollista yhä blindia. Match point. Oh, ne ei oo tainnut olla smurfeja sittenkään. Se on niin. Huone smurfeja. Go. Tää vitu match point. Et me hävitään, että niiden kärsimys jatkuu. You want to play? Let's play. Get out of my way. Me. Oho. Vittu 102. Aa, perse mun. Jukkaus ei onnistunut. Mitä? Perse mun. Sano perse pilkku. Mun jukkaus ei onnistunut. Tuo. Miten sä kuulit perse muna, jos saanut perse pilkku? Mä kannan mun omaa perseessä. Spike planted. 2v4. Last player standing. Eggingistä. Täh. Semmonen, et haluu leikki kana ja muni. Joo! Miten sä tiesit? Mua enemmän häiritsee se, että molemmat tiesitte tän jutun. En mä tiedä, mä arvasin mikä, mistä vois olla kyse. Mitä vittu, älä vittu yritä. No, sä oot varmaan vittu joku Eggingsi, vittu Suomen seuran vittu saatana. Perustajajäsen. Suomen mestari. Vedään strutsin monoa sitä. Oh my god! Mitä vittua? Häipykää. Mä en aloittanut tätä keskustelua. Mä tiesin, että tää on huono. Mä tiesin, että tää keskustelu on vitun huono. Heti kun Ruusu aloitti tää vitu täältä klassisesti kekostaille. Tiesitkö, että... Jep, tästä tuli ihan vitun huono juttu. Mä tiesin jo sillä, että vittu mä en halua mitään tekemistä keskustelua. Here we go! Täällä ne on. Voisko noin tulla? Tuo chamberi, no niin kiitos. Tää Bell. Spike planted.
Meillä on kaksi initiatoria, niin ehkä meidän pitäisi vaan niinku antaa niitä ottaa yksi retakea. One enemy remaining. Flash out, flash. Let's go. No, I guess it's hard, isn't it? Boy, mä en tiedä yhtään, miten se klikki on, niin kuin se ääni kuuluu, kun mä olin tossa vitus tunnin pääsikas. Vähän tyylisä peli. Vähän. Joo. Mä en tappanut varmaan ketä. Toki este bridge. Joo. Joo, tapoin mä kymmenen. Meneekö sit kaikissa seinissä läpi? Kato, meillä kaikki laitelee yhdessä. Ooooooo. Mites sä oot, Niko? Syntyvä läheks? Muuta kuin whisky? Syntyvä läheks. Jep. Muuta kuin syntymiseen.